Hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämä tässä, hei. Tunnetasapaino on noussut esille hyvinvointivalmennuksen merkeissä viime päivinä. Päätin tulla luomaan katsauksen näihin aiheisiin. Valmennuksissa syvennyn enemmän näihin tekijöihin asiakkaiden kanssa, mutta jatketaan tällä erää. Lähestyn tunnetasapainoa kolmen erilaisen perspektiivin kautta. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäisenä tunnetasapaino on sellainen tekijä, jota tulee lähestyä, ajatella ja kehittää erilaisin tavoin. Toisena tunnetasapaino liittyy tunteiden kerroksittaiseen käsittelyyn ja kohtaamiseen. Kolmantena tunnetasapaino voi vaatia peräänantamatonta asennetta, jotta ei luovuta liian helpolla. Kesken kaiken. Näin lyhyesti. Loppukaneettina vielä se, että tietysti eri tunteiden käsittely voi olla haastavaa, ja tämän vuoksi onkin tärkeää joskus käydä prosessoimassa tunteita jonkun hyvän ohjaajan kanssa. Käyn itse näitä tekijöitä läpi asiakkaiden kanssa erilaisin menetelmin. Ota rohkeasti yhteyttä kaikissa hyvinvointiin liittyvissä asioissa ja ihmissuhdeosaamiseen liittyvissä haasteissa. Niin neuvotellaan, miten voisin auttaa sinua vastaavien asioiden parissa. Autan asiakkaita käytännön ongelmien ratkaisussa, mitä tulee ihmissuhdeosaamiseen ja tunnetaitojen kehittämiseen ja vahvistamiseen. Laitan lisätietoja tähän videokuvaustekstiin, josta voit tutustua lisää näihin näkemyksiin. Kiitos, jos olet jo kanavan tilaaja. Tunne vapautta, voi hyvin, elä terveenä ja me tavataan taas. Moikka!